Täällä on vaikka mitä pankkeja ja... Näetkö tuosta pankista? Pitääkö kaivaa? Ne tosi varovasti. Se on aika vaikea. Tässä pitäisi olla aika reilusti vauhtia sisällä. Hyvin menee. Hyvä. Se kaksi muuta on. Siellä, hyvä, mennään. Kauan. Eikä huutaa sieltä, mennään jo. Mennään jo. Se on vaan aika ihme, kun sä tänne 4 novissin kanssa jaksa. On tosi kiva. Sähän laskit tosi hyvin. Sä oot ekspertti. Pitää paikkansa. Tuli jopa videolle nyt, että sä oot ekspertti. Ja osaat hyvin vielä opettaa tyttöjä. Täällä mennään. Maisemat ja hyvä ilma. Tuommoista rinnettä. Tytöt katos jonnekin, missä ne mahtaa olla. Täältä löytyy. Täällä me laskeskellaan menee Durangossa, Coloradossa. Hauskaa on. Lähti loppuu koko ajan. Kauniita maisemat. Mitä jumppaharjoituksia sä teet? Tullaan sieltä. Eikä Aleksandra vähän jumppa. Hei ekspertti. Hei Rebekka. Eika menee tuolla noin. Aleksandra menee tossa noin. Tuolla menee Eeka. Aleksandra. Ja Rebekka tulee tuolla. Siinä on Rebekka. Ja sieltä tulee lasten kasvattaja ja lasketteluopettaja. Kyllä. Eeka, tai vai mukaan. Hienosti menee tytöt. Tosi hyvin. Ettäkö näistä kanssa on mukava mennä? Mun tasosta väkeä. Ja minun. Vuoret. Ja tuolla ne kaikki menee. Tässä on Rani, tässä on Eeka ja tässä on Aleksandra ja täällä on Rebekka. Hyvä Rebekka! Hienosti menee. Ja sieltä tulee Aleksandra. Sinne meni Aleksandra.
Ja siellä tulee Eerika. Ja siinä on Rani. Joo. Jeehaa! Hyvä Eeka! Ja Rebekka menee tuolla. Mennäänkö alas asti? Joo. Aleksandra, poimitaanko sut vähän ylös? Rebekka, oota! Onko Pyllymäki kivaa? Hyvä. Mä menin pyllylle. Noniin, nyt siitä vaan. Mä menin pyllylle, vaan mä olisin mennyt pyllylle. Et tarpeeksi koko kohdalla tässä. Hieno hyppyris. Isi antaa vähän auki. Mä tonne äiti perässä. Ei tonne ylemmäksi. Laske ylemmäksi. Rebekan perään. Törmättiin. Onko Mersun merkkiset? Vai mitkä sulla? Siinä on Mersun tähti. Mersun tähti. Kyllä se pääsee hyvin liikkumaan. Tosi Eikä hyvin. paljon tarvitse pukata. Oisinpa mäkin noin pieni ja matala. Ei olisi jalkoja itse. Ota Eka, ota Eka. Kukas täällä on mennyt kumoksiin?